Jumalan armoa ja rauhaa ja tervetuloa mukaan tähän sunnuntai Jumalan palvelukseen. Ja tosiaan kaikki, ketkä olette siellä vastaanottimien äärellä, niin olette sydämellisesti tervetulleita mukaan. Meillä on tänään musiikissa Annika Lintinen, tervetuloa mukaan tänne palvelemaan. Ja Hannu palvelee tänään sanassa ja Samueli totuttuun tapaan tekniikassa. Ja aloitetaan tilaisuus sillä, että Annika saa laulaa meille tähän alkuun ja ollaan hengessä mukana ja rukouksessa mukana näissä lauluissa. Joo, aloitetaan muutamalla ylistyslaululla ja annetaan kunnia hänelle, jolle se kuuluu. Suuri hän on, laulakaa niin suuri hän on.
Aamen. Herramme on voittaja ja se on hienoa, että me saamme palvella elävää Jumalaa. Meillä on seurakunnassa tosiaan ollut koko tämä kuukausi, rukous- ja paastokuukausi, ja meillä on ollut joka viikko vähän erilaisia teemoja. Haluttu nostaa vähän enemmän rukoukseen aina joka viikko joku uusi aihe tai uudet aiheet. Ja tämän viikon aiheena meillä oli, että rukoillaan Israelin puolesta ja vainottujen kristittyjen puolesta. Ja se on ollut tämän viikon niin kuin se, voisiko sanoa, se pääteema muita asioita unohtamatta. Ja on meillä hieno velvollisuus ja etuoikeus rukoilla Jumalan omaisuus kansan puolesta, mutta myöskin niiden uskon sisaria veljien puolesta, jotka kärsii. Ja mä luen yhden raamatun paikan tähän meille vähän tueksi, eli hebrealaiskirja 13. luku ja jae 3. Muistakaa vankeja, niin kuin olisitte itse kahleissa heidän kanssaan. Muistakaa pahoinpideltyjä, onhan teillä itsellännekin ruumis. Joskus tämä asia jää meille vähän kaukaiseksi, valitettavasti. Me luetaan paljon uutisista ja saatetaan kuulla, meille saattaa tulla materiaalia, hengellistä materiaalia, jossa puhutaan vainotuista, kristityistä ja muusta, mutta koskettaako se kuinka syvästi meitä? Toivottavasti se tekisi sen. Kristityt on vainotuin ryhmä maailmassa tällä hetkellä ja meillä on uskonsiskoja, sisaria ja veljiä todella paljon, joilla asiat on tosi huonosti. Mietin sitä, että mikä meidän Suomen tilanne on, kuinka hyvin meillä täällä edelleen asiat on. Se on iso kiitosaihe. Me voidaan kokoontua koronarajoitus. Tietysti on eri asia, mutta muuten voimme kokoontua ihan vapaasti. Meidän ei tarvitse pelätä.
Me ei tarvitse miettiä, näkeekö joku, että mä menen kirkkoon. Meillä ei ole mitään syytä semmoiseen pelkoon. Mutta aika monella se pelko on. Ja meillä oli 2 viikkoa sitten paneelikeskustelu. Osa teistä varmaan sen seurasi, ainakin sitä moni oli katsonut. Toivottavasti siitä saitte rohkaisua. Ja siinä paneelikeskustelussa oli muutamia kysymyksiä, joilla haluttiin vähän avata sitä ihmisten rukousmaailmaa. Ja mä mietin tätä kokousta, tätä meidän koko kuukauden teemaa ja sitä, että me tullaan tähän kuukauden viimeiseen päivään. Ja mä halusin jollakin tavalla nostaa vielä tuon paneelikeskustelun aiheet. Ja mä oon tässä matkan varrella, vuosien varrella törmännyt henkilökohtaisesti useisiin vainottuihin kristittyihin. Ja tietystä turvallisuussyistä mä en nyt kerro sitä, että ketä mä oon haastatellut, koska voisi olla, että mä voisin ehkä sen kertoakin, mutta mä en halua riskeerata mitään. Eli en kerro, että ketä olen haastatellut, mutta olen haastatellut erästä uskon veljeä, joka asuu maassa, jossa kristittyjen vainot on ihan pahimmasta päästä. Sanotaanko niin, että ihan siellä voisi valitettavasti kärkipäässä. Eli siinä maassa kristittynä eläminen, uskon harjoittaminen, kaikki tämä uskon elämäni on tosi vaarallista. Ja mä oon seurannut tämän mun ystävän, mä oon tutustunut häneen, Jumala johdatti meidän tiet yhteen vuosia sitten, ja mä oon seurannut hänen tekemisiään siellä maassa, ja mä en voi kuin ihailla sitä rohkeutta ja sitä uskoa ja luottamusta Jumalaan, miten hän asioita tekee siitä huolimatta, että hänellä on jatkuvasti itsellä ja perheellä se vaara, että voi joutua isoihin vaikeuksiin Jeesuksen nimen tähden. Mutta hän luottaa täysin 100% Jumalaan. Ja mä tein nämä samat paneelikeskustelun kysymykset hänelle. Ja hän on vastannut minulle. Mä kerroin, että mikä on homman nimi, miksi mä tämmöisiä kyselen. Ja hän oli heti, että ilman muuta hän voi vastata näihin. Ja mä luen tämän. Mä en tosiaan saa häntä nyt niin kuin kuvan päähän eikä muuta, mutta mä luen nämä kysymykset teille ja myöskin ne hänen vastaukset. Ja pikkasen niistä joitakin muutamia ajatuksia, koska minua ainakin puhutteli niissä useampikin asia. Ensimmäinen kysymys meillä oli niin, että mitä rukous sinulle merkitsee? Eli mä kysyin häneltä, että mitä se rukous hänen elämässään merkitsee. Rukous merkitsee minulle paljon. Se on mahdollisuus keskustella Jumalan kanssa. Rukous on kahden suuntaista keskustelua, jakamista ja kuuntelemista. Rukouksessa saamme lohdutusta ja uskomme vahvistuu. Ihminen, joka ei luota Jumalaan, ei turvaudu rukoukseen. Se oli aika vahva lause. Ihminen, joka ei luota Jumalaan, ei turvaudu rukoukseen. Kumminpäin sen haluaa ajatella, mutta se, että me tiedetään, kenen puoleen kääntyä, kun me tunnetaan elävä Jumala. Toinen kysymys oli niin, onko sinulla joku tietty tapa rukoilla, päivästä joku ajankohta, milloin aina rukoilet? Rukous on minulle jokapäiväinen tapa. Se ei ole minulle jokin rutiini tai uskonnon harjoittamista, mutta se on minulle velvollisuus ja ilo olla Jumalan kanssa. Rukoilen päivittäin 2 tunnin ajan monien asioiden puolesta, kuten myös maailmanlaajuisen työn puolesta. Kuten sanoin, niin mä tunnen hänet pitkältä ajalta ja meillä on ollut meidän yhteisessä taipaleessa jotenkin semmoisia asioita, että hän on tiennyt, että minä olen tekemässä jotain semmoista, mikä vaatii esirukousta. Ja niissä tilanteissa nämä ihmiset tuossa maassa rukoilee tosi paljon. Se ei jää siihen 2 tuntiin. Se on paljon, paljon enemmän. No, mä voin sen kertoa sen. Mä oon joskus sen täällä kertonut, mutta kerron sen, koska se liittyy häneen. Mä olin menossa yhdelle lähetysmatkalle Afrikkaan. Hän kysyi minulta, että milloin sä meet sinne, milloin sä tuut. Mä luulin, että hän haluaa lähteä mun mukaan sinne. Tästä on siis vuosia aikaa. Ja no mä sitten ilmoitin ne päivämäärät ja sitten mä vähän ihmettelin, että miksi hän niitä kyselee. Niin hän sanoi, että he vaan tietää rukoilla sun puolesta, kun sä oot siellä reissussa. Ja mä sanoin, no mahtava homma. Sanoi, että he rukoilee, he järjestää ihmiset rukoilemaan 24 tuntia sun puolesta sen ajan, kun sä oot siellä reissussa. Siitä, kun sä lähdet ja siihen asti, kun sä tuut. Ja se kyllä puhutteli ja kosketti mua tosi paljon. Ja se, mitä hän vielä sanoi, että jos tulee joku ongelma, niin soita ja ilmoita, niin tehostetaan. Ja mä näin niin kuin miettimään, että miten sitä tehostetaan, kun joku rukoilee kuitenkin koko ajan. Mutta se on se heidän käsitys siitä, mikä voima rukouksessa on. Ja se syy, miksi he sen rukouksen voiman tietää ja tuntee, on siinä, että he elää semmoisessa paineessa, että ilman rukousta ei pärjää.
Kolmas kysymys oli, tiedätkö, että sinulla olisi esirukoilijoita? Jos on, niin mitä se sinulle merkitsee? Toisten ihmisten esirukous on minulle voimavara ja se merkitsee minulle tosi paljon. En tiedä täsmälleen kuka tai ketkä rukoilevat minun puolesta, mutta olen varma siitä, että minulla on esirukoilijoita jossakin päin maailmaa. Se antaa minulle voimaa, rauhaa ja kiitän siitä Jumalaa. Tämä mun mielestä avaa aika hienosti sitä, mikä luottamus heillä on siihen, että uskonveljet ja sisaret kantaa heitä rukouksin. Ei ole väliä sillä, kuka rukoilee, kun on se tietoisuus, että joku rukoilee ja kantaa rukouksin heitä siinä hankalassa tilanteessa, missä ovat. Missä tilanteissa rukoilet enemmän? Onko sellaisia asioita tai tapahtumia, että koet tarvitsevan lisää rukousta? Koemme usein tilanteita, milloin tarvitsee rukoilla enemmän. Erityisesti silloin, kun veljemme tai siskomme ovat vainon alla tai vainottuina. Äskettäin yhtä teini-ikäistä tyttöä pakotettiin vaihtamaan uskontoa. Koronan aiheuttamat rajoitukset lisäävät kristittyjen torjumista ja hyväksikäyttöä. Rukoilemme enemmän pysyäksemme vahvoina viimeiseen hengenvetoon asti. Se, että ihminen sanoo, että mä rukoilen, niin me rukoillaan enemmän niin kauan kuin meillä henki vain pihisee, niin kertoo jotakin siitä, kuinka olennainen osa rukous on heidän elämää. Rukoilemme enemmän pysyäksemme vahvoina viimeiseen hengenvetoon asti. Usein puhutaan paljon rukousvastauksista. Oletko kokenut sellaisia? Haluatko kertoa jonkun esimerkin rohkaisuksi muille? Tässä tuli se, mikä mua puhutteli hänen vastauksissaan eniten. Jos meiltä kysytään, mikä on meidän niin kuin rukousvastaus meidän elämässä, niin meillä on monenlaisia asioita ja se on mahtava asia. Ja tietysti se kuuluu ollakin, että me tajutaan, että Jumala on vastannut meidän rukouksiin. Mutta hän aloittaa tämän vastauksen niin, se, että olemme yhä elossa. Oletko kokenut rukousvastauksia? Se, että olemme yhä elossa. Hänen rukousvastaus Jumalalta on se, että hän on hengissä vielä. Olemme terveitä, uskomme Jumalan on säilynyt näin äärimmäisissä olosuhteissa. On suurta Jumalan armoa ja rukousvastaus myös teidän rukouksiinne. Hän antaa kiitoksen myöskin tänne päin. Kaikille teille, jotka olette muistanut vainottuja kristittyjä, vaikka ette tiedä tätä henkilöä, niin kuin me muistetaan Jumalan edessä, niin Jumala näkee ja kuulee. Ja se on arvokas rukous Jumalan silmissä, miten sana kehottaa meitä muistamaan vangittuja ja vainottuja, mutta myöskin se, että se on tärkeä tietoisuus heille ja se on meidän etuoikeus rukoilla heidän puolestamme. Jos sen kääntää niin, että itse joutuisi sen vainon uhriksi, niin kuinka sitä kaipaiskaa sitä, että olisi se tietoisuus, että mun puolesta rukoillaan. Hän jatkaa sitä vastausta. Koronarajoituksien aikana kristityt ovat torjuttuja ja ahdistettuja jopa valtion puolelta. Meillä ei ole ainoatakaan kauppaa, missä voisimme käydä ja rahamme ovat lopussa. Yhtenä päivänä Jumala vastasi tarpeisiimme ihmeellisellä tavalla. Olimme kotona ja meillä ei ollut mitään syötävää. Kaksi nuorinta tytärtämme oli sairaana. Yritimme löytää ruokaa ja maitoa, mutta emme onnistuneet. Painoimme vaimoni kanssa päämme rukoukseen ja pyysimme apua Jumalalta. Aikaisin seuraavana aamuna ovemme koputettiin ja kun menin aukaisemaan portin, löysin ison kassin ruokatarvikkeita, jotka riittivät noin kuukauden. Ihmeellinen, konkreettinen rukousvastaus Jumalan huolenpidosta. Hän jatkaa edelleen tässä vielä. Tilanne maassa on erittäin vaikea. Monet ihmiset ovat tehneet itsemurhan olosuhteiden vuoksi. Voimme vain rukoilla ihmisten puolesta. Jos te voitte tehdä jotain ja rukoilla, se voi pelastaa monia henkiä. Mulle tämä oli tosi puhuttelevaa. Toki tiedän, mitä hänelle kuuluu. Hän on kerran ottanut minuun yhteyttä, kun me oltiin silloin ulkomailla. Ja sanoi, että häneltä lähtee henki. Koko perhe on vainottuna. He ei uskalla olla täällä enää. Ne on uhannut tappaa koko perheen. Ja hän sanoi, että hänen täytyy poistua maasta ja voiko hän tulla sinne, missä me silloin olimme. Mutta sitten Jumala vastasi ihmeellisellä tavalla rukouksia. Se tilanne rauhoittui. Tästäkin on vuosia aikaa. Mutta kun mä katson sitä hänen uskoa ja luottamusta kaiken noiden kokemuksien jälkeen, he on todella kovassa paineessa. Saat pelätä omien lasten, oman vaimon, itsesi hengen puolesta. Ja sitten menee hetki eteenpäin, niin yhtä rohkeasti, jopa rohkeammin julistetaan evankeliumia siinä maassa. Viedään Jumalan sanaa ihmisille, jotka ei koskaan kuullut. Ja hän ei varmasti omassa voimassaan sitä voi tehdä, mutta Jumalan voimassa. Ja mikä ihmeellinen osoitus siitä uskollisuudesta Jumalaa kohtaan. Ja siitä, että miten hän
ja he siinä maassa uskovaiset on valmiita kärsimään Jeesus nimen tähden. Muistetaan heitä rukouksin edelleen, missä ikinä niitä vainottuja onkin. Ja rukoillaan myöskin sitä, että meillä saisi säilyä täällä kotimaassa, Suomessa, rauha. Ja me saataisiin kokoontua rauhassa, ettei meidän tarvitse ruveta täällä pelkäämään. Mutta kuten sanoin, niin maailmassa vainottuimmat ihmiset on tällä hetkellä kristittyjä. Ja sen pitäisi kyllä meitä jokaista vähän pistää miettimään ja ajattelemaan. Ja myöskin Jumalan sanan pohjalta miettimään, että miten meidän rukouksissa se on esillä. Kuinka usein me jaksamme ja muistamme heitä. Sillä on iso merkitys. Kiitos rakas taivaallinen Isä, että me ollaan saatu kokoontua sinun kasvojesi eteen tänä aamuna. Herra, kiitos siitä, että sinä voit siunata tämän meidän tilaisuuden. Kiitos Herra siitä, että sinä saat siunata laulut ja puheet. Saat siunata jokaisen laulun sanan, saat siunata jokaisen puhutun sanan. Herra, kiitos siitä, että sinä voit puhua meille tänä päivänä. Me pyydetään sinulta, että sinä saisit puhua meidän sydämillemme. Kiitos Herra siitä, että sinä saat henkesi kautta vaikuttaa. Me kiitetään siitä vapaudesta, mikä meillä tässä Suomen maassa edelleen on, että me voidaan kokoontua yhteen palvelemaan elävää Jumalaa ilman pelkoa. Ilman ahdistusta ja vainoa. Me pyydetään, että meillä saisi säilyä rauha täällä. Mutta yhtä aikaa me halutaan, Herra, tuoda sinun kasvojen eteen nuo meidän vainotut uskon sisarit ja veljet. Missä heitä ikinä onkin. Herra, sinä tiedät. Sinä tiedät ne, jotka viruu jossakin vankilassa. Sinä tiedät ne, jotka joutuu kokoontua maanalaisiin seurakuntiin. Herra, sinä tiedät ne, jotka on jollakin muulla tavalla ahdistettuna. Näet tämän meidän yhteisen veljemme, joka kertoi meille näistä asioista hänen omasta rukouselämästään. Näet hänen perheen, näet hänen sen työmuodon, mitä hän on tekemässä. Ja näet sen, kuinka Herra, he on valmiita laittamaan kaiken likoon, Jeesus, sinun nimesi tähden. Me pyydetään sinun yliluonnollista varjelusta tuon perheen ylle ja niiden ihmisten ja sen yhteisön ylle. Ja Herra, me pyydetään, että sinä vain vahvistat heidän uskoa, sinä vain vahvistat heidän rohkeutta julistaa evankeliumia tuossa maassa, joka on äärimmäisen vaikea olosuhteeltaan. Herra, kiitos siitä, että sinä annat heidän oikein tuntea konkreettisesti, kuinka sinä olet läsnä. Kiitos siitä heidän uskollisuudesta, kiitos siitä heidän rohkeudesta, mitä he toteuttaa tällä hetkellä. Herra, sinun avullasi. Kiitos Jeesus siitä, että sinä saat jäädä siunaamaan. Ja me halutaan myös siunata Israelia. Herra, sinun omaisuus kansaa, tuota maata, noita ihmisiä. Herra, kiitos siitä, että sinä saat siunata. Ja me pyydetään rauhaa tuolle alueelle. Ja me pyydetään, Herra, että sinä saat ilmestyä tuossa maassa. Ja yhä useampi saa löytää Jeesuksen elävänä ylösnouseena Messiaana. Herra, kiitos siitä, että sinä saat vaikuttaa tuossa maassa. Kiitos siitä, että me saadaan rukoilla myös Israelin puolesta. Sinun sanas lupaa, että jotka sitä maata ja kansaa siunaa, tulevat siunatuiksi. Ja me halutaan olla myös seurakuntana siunaamassa Israelia maana ja kansana. Herra, kiitos siitä, että sinun suojaavat kätesi saa olla sinun omaisuus kansan yllä. Kiitos Herra Jeesus, että sinä saat jäädä siunaamaan tämän tilaisuuden tästä eteenpäin. Aamen. Nyt sitten Annika tulee laulamaan yhden laulun ja sen jälkeen Hannu, ole hyvä, saat tulla jakamaan Jumalan sanaa. Tämä seuraavan kappaleen nimi on Luota vaan. Ja mä uskon, että tämän laulun myötä Jumala haluaa muistuttaa meitä etenkin silloin, kun tuntuu, että vastoinkäymisiä tulee joka suunnalta, että hei, että muistatko sä, kuka minä olen, että mulla on kaikki mahdollista. Että mulla on kaikki sun elämäsi polut tiedossa. Että minä pidän sinusta huolen. Ja tämä kappale on tavallaan niin kuin Jumalan puhetta meille. Rakastan.
Minä virvoitan sinua, rakastan lapseni muista. Jumalan armoa ja rauhaa meille ja teille tänä kauniina talvipäivän aamuna. Minulla on mielessä ollut jo pitempään ajatus Jumalan hienosta suunnitelmasta, pelastussuunnitelmasta, joka käy tietysti koko Raamatun läpi. Ensiksi katsotaan lyhyesti valintaa armosta, Jumalan armosta, johon liittyy paljon semmoinen ihmisten kulku läpi Raamatun ja sitten pysähdytään sovitukseen. Sovitusveressä on toinen kohta. Mutta hiljennytään rukoukseen tässä vielä. Kiitos, Herra, että me saamme tänä aamupäivänä olla sinun sanasi äärellä. Kiitos, että siunaat tämän sanan. Siunaat kuulijat ja anna sen
vaikuttaa kuulemista ja tekemistä Jeesuksen nimessä. Aamen. Raamatun kohta, jolla aloitetaan, löytyy roomalaiskirjeen ensimmäisen luvun 4 jaetta. Luen täältä. Paavali, Jeesuksen Kristuksen palvelija, kutsuttu apostoliksi ja erotettu julistamaan Jumalan evankeliumia, jonka Jumala on ennalta luvannut profeettojensa kautta pyhissä kirjoituksissa. Evankeliumia hänen pojastaan Jeesuksesta Kristuksesta, meidän Herrastamme. Lihan puolesta hän on syntynyt Daavidin jälkeläinen, ja pyhyyden hengen puolesta hänet on kuolesta nousemisen kautta asetettu Jumalan pojaksi voimassa. Tuo 4. jae on vähän erikoinen tuossa. Siitä käy vähän niin kuin ajatus, että hänet olisi Jumalan pojaksi asetettu kuolesta nousemisen kautta, mutta hän on ainainen Jumala ollut ja on. Ja tuo, katson noita eri käännöksiä ja vuoden 1642 käännös sanoo tämän 4. jakeen ajatuksen aika hienosti. Siinä sanotaan näin, että väkevästi ilmoitettu Jumalan pojaksi siltä hengeltä, joka pyhittää. Väkevästi ilmoitettu Jumalan pojaksi siltä hengeltä, joka pyhittää. Eli hän on ainainen Jumala ollut. Hän vaan sai ihmismuodon. Siinä syntyi ihmiseksi. Ja niin kuin tuo 5. ja 3. jakeen ajatus, lihan puolesta hän on syntyjä Daavidin jälkeläinen. Syntyperänsä puolesta yhdistetty tai tullut ihmisten kaltaiseksi, syntynyt ihmiseksi. Minusta nämä sukuluettelot Raamatussa on ollut aina kiehtovia. Sieltä löytyy paljon henkilöitä ja erikoisia henkilöitä vielä, joihin pysähtyy. Mä oon aina tykännyt niitä niin kuin lukea. Ne ei ollut semmoisia niin kuin pitkästyttäviä. Ja yleensä sukuselvitykset, niin niitähän nyt tänä päivänä on muotia tehdä sukuselvityksiä. Ja minunkin suvustani on tehty tuota niin, tiedän suurin piirtein, mistä sukuni on lähtöisin. Ja vaimoni suvusta on tehty ainakin pari selvitystä, ja siellä on isoja sukuja taustalla ja niiden liikkeet ja siellä yksilöihmisten eläminen, niin siellä on hyvin mielenkiintoisia asioita. Raamattu pitäytyy tosiasioihin, ja nämä sukuluettelot ovat yksi merkittävä asia. Täällä kun Luukas kirjoitti evankeliumiaan tälle Teofilukselle, niin hän aloittaa evankeliuminsa näin. Monet ovat ryhtyneet laatimaan kertomusta tapahtumista, jotka ovat toteutuneet keskuudessamme, sen mukaan kun meille ovat kertoneet ne, jotka alusta asti ovat olleet silminnäkijöitä ja joista on tullut sananpalvelijoita. Siksi olen minäkin tutkittuani alusta alkaen kaiken tarkasti päättänyt kirjoittaa näistä tapahtumista järjestyksessä sinulle, korkea-arvoinen Teofilus, jotta saisit tietää, kuinka luotettavia ovat ne asiat, jotka sinulle on opetettu. Alusta asti tarkkaan tutkittuani. Näissä sukuselvityksissä joku sanoi, että sinne ei saa omiaan laittaa, että niin kun ne kirjoitetaan ja painetaan, niin siellä on oltava kaikki faktaa. Näin toteaa tämä Luukas myös tässä evankeliumin alussa. Joku on sanonut, että Luukas kirjoitti evankeliumin ja apostolien teot Paavalin oikeudenkäyntiä varten, joka oli Roomassa. Ja sen takia siinä on niin tarkasti käyty läpi näitä asioita, sitä mitä on tapahtunut.
Niin tai näin, mutta apostoli ja teot esimerkiksi linkittää meidät hienosti evankeliumista Jeesuksen päivistä niihin tapahtumiin, mitkä apostolit elivät ja kävivät läpi. Ne ovat sidottuja tarkasti historiaa siellä vaikuttaneisiin henkilöihin. Luukas tuo katkeamattoman sukuluettelon Aadamista Kristukseen saakka. Vuosien saatossa oli esimerkiksi kuningas Daavidin, joka oli Israelin merkittävin kuningas, niin on kiistelty hänen olemassaolostaan. Nyt viime päivinä on löydetty asioita, jotka todistavat, että hän todellisuudessa on ollut olemassa. Jos näin ei olisi ollut, niin tämä roomalaiskirjeen ensimmäisen luvun kolmas jae, niin se ei pitäisi paikkaansa silloin. Silloin katkeaisi Jeesuksen yhteys tästä sukuluettelosta. Mutta tämä luettelo liittyy siihen Jumalan valintaan, hänen ihmeelliseen valintaan, miten hän pelastuksen kuljettaa läpi tämän vuosisatojen ja vuosituhansien Raamatun alkulehdiltä sen loppulehdille asti. Jumala valitsi Abrahamin. Se oli valinta. Ja hebrealaiskirja sanoo, että usko sai Abrahamin tottelemaan. Siellä sukuluettelo, kun katsotaan, niin siellä on monenlaisia henkilöitä. Siellä löytyy Ilotalon pitäjä, joka sai armon. Jerikon kaupunkia, kun valnattiin, niin siellä Porto Rahab pelastui. Ja hebrealaiskirja sanoo, että usko, kun hän uskoi, hän välttyi kuolemasta. Sitten kerrotaan juutalaista perheestä, joka nälänhätän aikaan pakeni naapurimaahan ja koki traagisen kohtalon siellä. Anoppi kahden miniänsä kanssa oli palaamassa takaisin ja toinen miniä kääntyi takaisin. Mutta Ruut, toinen miniä, ei halunnut anoppia jättää. Hän totesi, että sinun kansasi on minun kansasi, sinun jumalasi on minun jumalani. Ei varmaan aavistanut, että hän oli Daavidin isoäidin äiti. Eli sieltä tulee tämä Jumalan ihmeellinen johdatus. Joskus se tuntuu, että se on hyvin hienon hiuksen varassa koko tämä elämä. Jumala on aikakausien Jumala ja hän johtaa läpi. Mitään ei tapahdu hänen tietämättänsä. Vaikka ihminen unohtaa joskus Jumalan, Jumala ei unohda. Kun Paavali Rooman kaupunkia kiersi ja näki siellä sitä Jumalan palvelusta, mitä siellä oli monia jumalia, niin hän sanoo siellä, että Jumala on sietänyt niitä tietämättömyyden aikoja, mutta nyt hän tekee tiettäväksi, että kaikkien ihmisten kaikkialla on tehtävä parannus. Kaikkien ihmisten kaikkialla on tehtävä parannus. Jumalan suunnitelma koskee kaikkia ihmisiä. Jumala rakastaa kaikkia ihmisiä. Ja sen takia hän tahtoo, että kaikki olisivat kerran hänen luonaan. Myös pakanat ovat perillisiä. Efesolaiskirjassa Paavali toteaa, ja niin kuin tuossa Rooman
tai Ateenan kaupungissa, kun hän puhui, että pakanatkin, siis ei-juutalaiset, ovat osallisia tästä Jumalan suunnitelmasta, pelastavasta suunnitelmasta. Pakanat ovat perillisiä. Ja edelleen kolossalaiskirjeessä Paavali tuo esille, että Kristus teidän keskellänne teissä on kirkkauden toivo. Ne, mitä siellä oli Ateenassa alttari tuntemattomalle Jumalalle. Kaiken varalta jollekin Jumalalle vielä mitä he eivät tunne, niin he tahtoivat uhrata. Siinä pimeydessä, toivottomuudessa ihminen etsi Jumalaa, joka vastaisi siihen pimeyteen, siihen tyhjyyteen. Niiden rukousmyllyjen pyörittäminen, niitä pyöritettiin vaikka varmuuden vuoksi vähän enempikin, useamman kerran. Mutta siihen toivottomuuteen Kristus teidän keskelläni, kirkkauden toivo. Raamattu on verinen kirja. Veri mainitaan Raamatussa yli 700 kertaa. Kun Vanhaa testamenttia luetaan, niin nähdään siellä tietysti aika paljon väkivaltaa ja kristittyjä kohtaan on käyty syytöksiä tästä, että tämä on väkivaltainen kirja. Miten tämä voi olla kristittyjen kirja? No todellisuudessa, niin kuin Sami tuossa toi esille jo, niin kristityt ovat se ihmisryhmä tänä päivänä, joka kohtaa eniten vainoja väkivaltaa. World Watch tai Open Doors-järjestö, jompikumpi, se on joka pitää lukua näistä, niin 2018 on laskettu, että yli 3066 oli tarkka luku, ihmistä sai surmansa uskonsa tähden. Yli 8 ihmistä joka päivä surmataan Jeesuksen nimen tähden. Ja voisi sanoa, että toi Syyrian sota ei ole ainakaan helpottanut tilannetta. Raamattu tuo ja Vanha testamentti erikoisesti, se on laki, usko ja siellä on rangaistukset säädetty rikoksista. Mutta meidän on hyvä muistaa, että se mitä Vanha testamentti ilmoittaa, jos se Uusi testamentti toistaa, niin se on sidottu meille Uuden liiton uskoville. On paljon asioita, mitkä ovat Israelin kansalle sen hetkisiin olosuhteisiin säädetty, mutta ne eivät välttämättä sitten ole sellaisia, mitä Uuden liiton uskovat välttämättä tarvitsee noudattaa tai pitää kiinni niistä. On ruokaa varten säädöksiä, on hygienia, on lepopäivien vietosta säädöksiä, mutta ehdottomia säädöksiä on älä tapa. Siveelliset säädökset, niissä ei ole tulkinnan varaa. Ne toistetaan vielä Uuden testamentin puolella roomalaiskirje, ensimmäinen luku Timoteuskirjeen, ensimmäinen Timoteuskirje, ensimmäinen luku, ensimmäinen korintolaiskirje, luku 6. Paavali tuo ne säädökset siellä hyvin selkeästi esille. Tahdon lukea tuosta korintolaiskirjeen, kun Paavali tuo sen
luettelon siellä, millaisia me ennen olimme, niin luen sieltä lopusta sen, mitä Paavali niputtaa sitten tämän ajatuksen täältä. Siis ensimmäinen Korinttolaiskirja 6 ja 11. Tuollaisia jotkut teistäkin olivat, mutta te olette antaneet pestä itsenne. Te olette pyhitettyjä ja vanhurskautettuja Herramme Jeesuksen Kristuksen nimessä ja Jumalamme hengessä. Teidät on pesty puhtaaksi. Tuollaisia olitte te ennen. Se luettelo, mikä siinä tuodaan. Jotkut teistä, mutta te olette antaneet pestä itsenne puhtaaksi. Tämä on kertomus verestä. Verestä. Raamattu kertoo verestä. Alusta ilmestyskirjaa viimeiselle lehdelle asti. Siellä vielä tuodaan viimeisillä jakeilla, että autuat ovat ne, jotka ovat pesseet vaatteensa. Pesseet vaatteensa. Hebrealaiskirje 4 ja 12. Täällä sanotaan näin. Jumalan sana on elävä ja voimallinen ja terävämpi kuin mikään kaksiteräinen miekka. Se tunkee läpi, kun ne serottaa sielun ja hengen, nivelet ja ytimet ja tuomitsee sydämen ajatukset ja aikeet. Jumalan sana on elävä ja voimallinen. Ilman sitä, ilman verta, tämä kirja olisi kirja kirjojen joukossa. Veri on evankeliumin ydin. Se antaa elämän, se antaa voiman meidän opetukselle. Kun aikoinaan evankelista Reinhard Bonnke aloitti toimintaansa Afrikassa, hän sai näyn verellä pestystä Afrikasta. Me voidaan sanoa, että Afrikka on kyllä pesty verellä toisellakin tavalla. Mutta viimeisinä vuosina, mitä hän teki työtä siellä, niin on laskettu, että 2-3 miljoonaa ihmistä oli fyysisesti paikalla. Sitä suurempia hengellisiä tilaisuuksia tai tilaisuuksia yleensä ei varmaan maailmassa ole ollut. Verellä pesty Afrikka, se oli hänen näkynsä ja se toteutui siellä. Voidaan kertoa myös täältä tapaus. Täällä Ullavassa Toholammilla vaikutti 40-luvulla evankelista Eino Närhi Timon ja Niilon isä. Hän oli syntynyt Viitasaarella, jossa tullut uskoon ja kerrotaan sieltä tapausta, että siellä silloin liekö ennen sotia tapahtunut, että mentiin hengelliseen tilaisuuteen yhteiskuljetuksella, kuorma-auton lavalle penkit ja pressu päälle. Ja kerran oli sitten poliisi tai nimismies pysäyttämässä kuljetusta ja seis, mitäs väkeä täällä on. Oli kurkannut sinne alle, niin Eino oli todennut sieltä perältä, että täällä on vaan verellä pestyjä. Nimismies todennut, että hyvä on, jatkakaa. Teidät on pesty puhtaaksi. Teidät on pesty puhtaaksi. Kertomus verestä. Raamattu sanoo, eli tuossa apostolien teoissa, missä Paavali siellä Ateenan torilla puhui, ja hän sanoi, että Jumala on luonut ihmisen yhdestä ihmisestä. Ja joissakin käännöksissä sanotaan, että yhdestä verestä. Kolmas Mooseksen kirja 7:11 sanoo tästä samasta, että elämä on pyhä, sillä elämä on veressä.
Kun Jumala loi Aadamin, niin Aadam oli savimöykky ilman elämää, vailla elämää, mutta ikään kuin Jumala puhalsi hänen sieraimiinsa. Hänessä lähti veri kiertämään. Tuliko se veri siitä puhalluksesta, antoiko Jumala omaa vertaa, mitä tapahtuu siinä, mutta verenkierto lähti välittömästi. Ja se verenkierron vaikutus, me tiedetään mikä se on, se ylläpitää elämää. Vajaa puolen minuutin aikana, koko, kun sydän pumppaa, niin veri kiertää koko elimistön ja kaikki solut läpi. Vie ravintoa ja kuluttaa sitten kuona-aineita pois. Me saadaan veren kuvasta, pystytään meidän terveys ja sairaudet tutkimaan. Sanotaan, että veri on peräisin isältä. Sikiö saa rakennusaineet isältä sen veren rakentamisen. Ikään kuin sikiö tai hedelmöitys tapahtuu, niin sikiö alkaa rakentamaan näillä sitä veren kiertoaan. Siihen tarvitaan siis mies- ja naissoluja. Vaikka tänä päivänä puhutaan muuta, että on välimuotoja, mutta se on tosi asia, että siihen ei ole muuta. Tarvitaan mies- ja naissolu. Ja tämä veri tulee kuvaan tämän hedelmöityksen jälkeen. Elämä on pyhä, Raamattu sanoo niin, koska elämä on veressä. Älä tapa. Elämä on veressä, se on pyhä. Syntiinlankemuksen seurauksena ihmisen osaksi tuli kuolema. Me tiedämme, mitä tapahtuu elimistössä, kun veri lakkaa kiertämästä. Se voi vuotaa jostakin elimistöstä kuiviin. Sydämen toiminta loppuu, niin se lakkaa kiertämästä. Jos myrkkyä pääsee elimistöön, niin verenkierron kautta se vähän kerralla tuhoaa, tappaa ihmisen. Mitä tapahtui tuossa syntiin lankemuksessa? Mitä tapahtui, kun ihminen haukkasi siitä hedelmässä? Menikö siinä jotakin, mutta se veri turmeltui siinä. Luonto turmeltui ja sen seurauksena oli fyysinen kuolema ja henkinen kuolema, hengellinen kuolema, ero Jumalasta. Samalla kun Jumala luki tätä tuomiota ihmisille tässä, hän alkaa paljastamaan suunnitelmaa tästä sovittavasta verestä. Hän sanoo, että vaimon siemen on rikkipolkeva käärmeen pää. Siellä ensimmäinen Mooseksen kirja 3:15. Vaimon siemen on rikkipolkeva käärmeen pää. Mutta sinä olet pistävä häntä kantapäähän. Eli siinä sota Jumalan ja paholaisen välillä, saatanan välillä, julistettiin jo, tai se oli jo alkanut aikoja siellä ikuisuudessa aikaisemmin, mutta se jatkuu, se taistelu jatkui. Se jatkuu ilmestyskirjan lopulle asti. Ja saatana käyttää siihen ihmisiä. Se käytti faaraota aikoinaan tuhotakseen israelaiset sen heimon silloin Egyptissä. Se käytti Haamania aikoinaan Persian vallan aikaan tuhotakseen juutalaisen kansan. Intian rajalta Egyptiin asti kaikki juutalaiset olisi tuhottu. Saatana käytti Herodesta tuhotakseen Betlehemissä syntyneet poikalapset. Ja meidän aikanamme on käyttänyt Hitleriä, puhumattakaan mitä rautaisiiripun takana Kiinassa, näissä vainotuissa maissa. Hebrealaiskirje 2 ja
17 sanoo näin. Sen vuoksi hänen piti tulla kaikessa veljensä kaltaisiksi, jotta hänestä tulisi laupias ja uskollinen ylipappi tehtävässään Jumalan edessä, ja hän voisi sovittaa kansan synnit. Koska hän oli itse kärsinyt ja ollut kiusattu, hän kykenee kiusattuja auttamaan. Jumalalla oli suunnitelma ihmiskuntaa varten. Tarvittiin sovittaja, sellainen, joka kelpaisi Jumalalle. Synti oli saastuttanut ihmisen, ja tämä lunastaja täytyi olla kuitenkin Aadamin jälkeläinen ja synnitön. Ja siinä ei saanut olla, hänessä ei saanut pisaraakaan Aadamin saastunutta verta. Ihmisveri on siinä lankeemuksessa syntinen. Siksi pelastussuunnitelma Jumala suunnitteli tämän veren ympärille. Ensimmäisen konkreettisen ilmoituksen Jumala antaa lunastajasta siellä Jesajan kirjassa 7:14. Jesaja, profeetta, ilmoittaa kuningas Ahaalle, että Jumala itse antaa merkit, neitsyt tulee raskaaksi ja synnyttää poikalapsen. Neitsyt tulee raskaaksi ja synnyttää poikalapsen. Jumalalla on suurimmoinen luomistyön suunnitelma. Jo siinä ihan luomisen alusta asti hän suunnitteli pelastuksen. Hän suunnitteli sen ihmeellisellä tavalla. Kun Maria ihmetteli siellä, kuinka tämä voi tapahtua, niin hän sai enkeliltä ilmoituksen, että kun Pyhä Henki tulee päällesi ja korkeimman voiman veri on sinut, se mikä sinusta syntyy. Jumalan pojan piti syntyä neitsyestä, koska äidin veri ei pääse lapseen. Hän ei siis kantanut Aadamin verta. On lääketieteellisesti todistettu, että äidin veri ei pääse lapseen suoraan. Ne keskustelee tai sitä yhteyttä pidetään sen istukan kautta. Mutta äidin veri on peräisin isältä. Ihmeellisellä tavalla Jumala ennen lankeemusta jo suunnitteli tämän, miten tämä tulee olemaan. Äidin veri ei pääse lapseen. Ja tässä lunastaja ei kanna Aadamin langennutta verta. Tämä on meidän kristillisen uskon perusta, yliluonnollinen ja välttämätön. Sanoo selvästi, että näin on tapahtunut. Vuosia sitten, kun Espoon piispanvaalit käytiin, siellä haastateltiin niitä ehdokkaita, niin en tiedä kuka, mutta joku oli todennut, että ei väliä, miten Jeesus on syntynyt, kun hän on syntynyt. Sillä on väliä, miten hän syntyi. Jos ajatellaan näin, niin se ei ole pelkästään se, että me hyljätään uskon tunnustus, vaan me hyljätään myös Raamatun ilmoitus tästä yliluonnollisesta syntymästä. Miten Jeesus syntyi? Miten hän ei ole peräisin eikä kanna Aadamin langennutta verta, syntistä verta. Ensimmäinen Pietarin kirje, 1. luku, jakeet 18 ja 19. Tiedättehän, että teitä ei ole lunastettu isiltä perimästänne turhasta vaelluksesta katoavalla aarteella, hopealla tai kullalla, vaan Kristuksen kuin virheettömän ja tahdottoman karitsan kalliilla verellä. Teidät on lunastettu Kristuksen kalliilla verellä.
Kaikki ovat sukua toisilleen Aadamin saastuneen veren kautta. Kaikki ovat kuolleet rikoksiin ja synteihinsä. Ja tämä veri kantaa sitä tuomiota meidän meissä. Veri kantaa tuota kuolettavaa myrkkyä, mikä johtaa kadotukseen. Kristuksen tuore veri on ainut lääke tuota myrkkyä vastaan. Kerrotaan, että Lestadius, kun hän saarnasi tuolla pohjoisessa aikoinaan, niin siellä eräs mies suuressa synninhädässä juoksi häntä vasta tai puhujapönttöä kohti ja sanoi, että pankaa hänet rautoihin. Lestadius totesi siihen, sinä et tarvitse rautoja, vaan sinä tarvitset vain pisaran Jeesuksen verta. Vain pisara Jeesuksen verta. Tuosta tapauksesta lienee tämä, oliko se Kyösti Ruutin laulu, vain pisara Jeesuksen verta ja syyllisyys pyyhitään pois. Vain pisara Jeesuksen verta ja syyllisyys pyyhitään pois. Tarvitsemme tuo veren puhdistusta tänä päivänä. Jos koet sillä tavalla, niin pyydä tänä päivänä tuolta verta puhdistamaan sinun sydämesi, pesemään se puhtaaksi. Paavali tuo erikoisella tavalla roomalaiskirjeen 12. luku, niin myös esiin sen, kuinka me olemme Kristuksen ruumi, seurakunta. Tänä päivänä keskustellaan lehtien palstolla, että mikä on seurakunta ja ketkä sinne voi tulla. Me olemme Kristuksen ruumis ja sen jäseniä. Me tiedämme, kuinka välttämätön verenkierto on kehossa. Samalla tavalla seurakuntaruumis tarvitsee tuota verenkiertoa. Se tarvitsee sen puhdistavaa vaikutusta. Jos veri ei kierrä meidän kehossa, niin ennemmin tai myöhemmin joutuu elimiä leikkaamaan, tulee kuolio ja joudutaan leikkaamaan raajoja pois. Sen takia verenkierto on välttämätöntä. Samalla tavalla tämä kristittyjen yhteys tarvitaan ja koetaan tuon veren puhdistavan voiman kautta. Kun tuo veri kiertää, virtaa seurakuntaruumiissa, se puhdistaa, se uudistaa jokaista jäsentä. Ja se yhteys voidaan pitää tämän verenkierron kautta. Kristuksen puhdistava veri kiertää seurakunnan ja jäsenten keskellä. Se saa aikaan sen yhteyden meissä. Korinttolaiskirje 12 ja 26. Jos yksi jäsen kärsii, niin kaikki jäsenet kärsivät. Me tiedämme, kuinka se vaikuttaa, joku kipu jossakin jäsenissä, se tuntuu koko kropassa. Sami toi tuossa noista kärsivistä, kristityistä, vainotuista. Ja sen tulee tuntua meissä, Kristuksen ruumiin jäsenissä. Sen kivun tulee tuntua tänne asti. Me, jotka elämme täällä vapaassa yhteiskunnassa, meidän tulee tukea, meidän tulee rukoilla heidän puolestaan. Jumala haluaa, että sinä tunnustat tämän Kristuksen ruumiin ykseyden.
Meidän tehtävämme ei ole puhua ihmisiä ympäri seurakunnasta tai herätysliikkeestä toiseen. Meidän tehtävämme on julistaa, teidän tulee syntyä uudesti. Ellette peseydy tässä Kristuksen vedessä, te hukutte. Meidän tulee vaeltaa valossa, niin meillä on yhteys keskenämme. Ensimmäinen Johanneksen kirjeen luku 1 ja jakeesta 5 eteenpäin tähän loppuun. Tämä on se sanoma, jonka olemme häneltä kuulleet ja jonka julistamme teille. Jumala on valo, hänessä ei ole mitään pimeyttä. Jos sanomme, että meillä on yhteys hänen kanssaan, mutta vaellamme pimeydessä, me valehtelemme, emmekä toimi totuuden mukaan. Mutta jos vaellamme valossa, niin kuin hän on valossa, meillä on yhteys keskenämme, ja Jeesuksen, hänen poikansa veri puhdistaa meidät kaikesta synnistä. Jos sanomme, ettei meillä ole syntiä, me eksytämme itsemme, eikä totuus ole meissä. Mutta jos me tunnustamme syntimme, niin Jumala, joka on uskollinen ja vanhurskas, antaa meille synnit anteeksi ja puhdistaa meidät kaikesta vääryydestä. Jos koet tänä päivänä, että sinä tarvitset Kristuksen veren puhdistusta, hän on uskollinen. Hän on väkevä auttaja. Hän tahtoo puhdistaa tuolla verellä, kalliilla verellään, tänä päivänä sinut. Hiljennymme rukoukseen ja voit yhtyä rukouksen. Avaamme psalmi 51. Täältä loppurukouksena niin voit yhtyä tähän psalmiin. Luen jakeesta 3 jakeeseen 14. Se olkoon loppurukous tähän. Jumala, ole minulle armollinen hyvyytesi tähden. Pyyhi pois syntini suuren laupeutesi tähden. Pese minut puhtaaksi rikoksestani. Puhdista minut synnistäni. Minä tunnen rikokseni ja minun syntini on aina edessäni. Sinua ainoa vastaan olen syntiä tehnyt. Olen tehnyt sitä, mikä on pahaa sinun silmissäsi. Sinä osoittaudut vanhurskaaksi puheessasi ja puhtaaksi tuomitessasi. Katso, synnin alaisena olen syntynyt. Synnin alaiseksi sikisin äitini kohdussa. Totuutta sinä tahdot sisimpään saakka. Ja salassa sinä ilmoitat minulle viisauden. Puhdista minut synnistä isopilla, niin minä puhdistun. Pese minut, niin tulen lunta valkeammaksi. Anna minun kuulla iloa ja riemua. Ratketko riemuut luut, jotka olet murskannut. Peitä kasvosi näkemästä syntiäni ja pyyhi pois kaikki pahat tekoni. Jumala, luo minuun puhdas sydän ja uudista vahvaksi henki minun sisimmässäni. Älä heitä minua pois kasvoisi edestä. Äläkä ota minulta pois pyhää henkiäsi. Anna minulle jälleen pelastuksesi ilo ja tue minua alttiuden kengillä. Aamen. Aamen. Kiitoksia Hannu sanasta ja se on mahtava asia, että pelastus ja veri on tarjolla joka päivä kaikille. Se olkoon rohkaisuna meille jokaiselle. Kiitoksia tosiaan Hannu ja Annika ja Samuelia, että olette olleet jälleen täällä palvelemassa. Ja Annika tulee laulamaan nyt vielä yhden laulun ja me päätetään sitten tämä tilaisuus siihen lauluun. Ja toivotetaan oikein paljon siunausta teille kaikille. Tulevat tilaisuudet varmaan näkyy tuolla screenillä. Ja jos koet, että haluat, että sun kanssa keskustellaan tai
haluat, että sun kanssa rukoillaan tai joku asia askarruttaa liittyen tämänpäiväiseen sanaan tai elämäntilanteeseen, niin tuosta löytyy myös sitten vähän yhteystietoja, niin on rohkea ja ota yhteyttä ja älä jää asioiden kanssa yksin. Mutta oikein paljon siunausta, siunattua päivänjatkoa ja tulevaa viikkoa ja nyt Annika, ole hyvä. Maan päällä niin kuin taivaissa.